No niin, täällähän ollaan niin meikäläinen käymässä työpaikalla, lomalla käymässä työpaikalla, niin täällä on Jussilla jikihyllyt on lisääntynyt vaan, että on pitkät kuule, on pitkät jikiseinät ja on vehettä. Tiellä jos urilaisessa päin liikutta, niin kannattaa tulla Jussi Puljussa käymään VK Storeilla. Tieltä löytyy sitä uistirasiata ja kylmä. Tuossa on noita ikluun kylmälaakka, eli mullakin on vennessä tuommoinen. Siihen kyllä rapaalla on nuo pussit, niin se pysyy neljä päivää kylmänä. Joo. Tiellä sitä olla. Saaki kumia löytyy sieltä. Ja... Joo, nyt tästä ollaan jo kotona. Eilen tultiin kotiin ja tänne on muuta ensimmäinen lenkki sitten. 30 kilometrin juoksun jälkeen, että Laakkalan roppa taas pallautunut, niin tänne veettäisi 10-15. Siinä on Volvon soiti. Eli minä aion vaihtaa sopoa soittimeen. Semmoisen kaksi tin soittimen. Ja minä sitten näytän, miten se tapahtuu, kun tämmöinen originalisoite otetaan pois. Ja mitä siinä pitää tehdä, että saadaan sitten vaihdettua toisenlainen soitin tilalle. Nimittäin nyt alkaa olla se kuntopiikki. Nyt kun tämä 30 tuli tähän alle, ja mullahan on panoksia sen 30 jälkeen, vaikka kuinka paljon plakkarissa. Minä olisin pystynyt juoksemaan jo sen maratonin, mutta minä halusin tuon 30 ensin alle ja bam, sitten veettä se kuningasmatka ja se männä, mutta katsotaan saadaanko se alle 4 tuntia. Se on se ensimmäinen tavoite, että minä katsotaan saadaan se alle 4 tuntia. Mutta se ei ole katastrofi, vaikka se ei menekään, että sen kerkiä sitten juosta monet kerrat, mutta juoksi sen alle 4 tunnin, tai meni se vähän yli 4 tunnin, niin ei sillä ole merkitystä, että se on kuitenkin niin kova kestävyysmatka, että niin kovasta matkasta kysymys tuo maratoni, että se on sama, miten se juoksi. Ja sitten äsken tuossa pesi auton. Volvo on nyt niin pesty ja vahattu. Pahat löi siinä pintaan ja mulla on kaikki painepesurit on löytty ja huivausrätit ja vahat ja kiilotusliinat ja kaikki pelit ja pensselit, niin nyt se kiiltää. Vielä pikku viimeistelyä otan tuossa ja se on sitten siinä. Ja Volvollahan siellä reisussa käätti. Reisussakin käätti, että on se vaan hyvä auto, ei ole matka-ajuja. Sittenhän nämä nahkapenkit, niin nämähän on vähän kulahtanut tässä, niin takapenkit ei ole niinkään, mutta nämä etupenkit, niin nämä sitten viksattaa yhdessä liikkeessä. Katsotaan se sitten, siinä on tullut semmoinen pikku yhteistyö, niin ne sitten viksattaa, niistä pitäisi tulla sitten ihan hyvän näköisesti. Ja tiellä on sitten niin tosiaan niin tämän näköinen tilanne. Siitä on nyt se originalisoiti otettu pois. Nämähän lähtee kaikki nämä, niin no, minä näytän sitten, kun asennettaa se, että miten lähtee kaikki nämä irti tietä systeemit. Mutta siihen se tullut. Siihen tullut semmonen adapterikehys. Siihen tullut se 2D-soiti. Eli 2D-soiti on nimenomaan semmonen iso sitten, että se on tämä melkein reijän kokoinen soiti. Ja Pioneer-merkkinen on se, mikä tullut siihen. Että minä sitä ootan, sen tulla matkalla, mutta matkalla tulossa se soiti, että sen pitäisi tänne tai huomenna olla. Joo, meikä on tuossa kääntymispaikalla ja 12 kilometriä tullut tämän päivän lenkin pituus. Nyt on kesäkuun kuumin päivä, 80 vuotta. Kyllähän se helle tuopi semmoisen oma
mausteisiin, omaan niin kuin lisään rasitteen tuohon, mutta niin kuin se 30, niin pikkusen se hellehän syöpi tehoja siitä, mutta maratoniahan minä en juokse. Tulen kahtomaan päivä, että ei ole ihan näin kuuma, että mutta hyvä se on siinä helteessäkin pystyä reenoomaan, että se kehittää taas tiettyjä ominaisuuksia juoksussa, kun pystyy juoksemaan lämpimissä ja helteissä ja kaikissa keleissä. Ja, ja kun niitä hellekelejä on vaan niin paljon, niin ei pysty jättämään välistäkään. Ja ainut on tietenkin niitä niin illasta, mutta kun se on illastakin on kuuma, niin se on vaan pakko juostava. Mutta katsotaan se, mihinkä väliin meikäläinen se maratonin juoksua, mutta kyllä sekin videoida, että ette tule kyllä jäämään paitsi mistä.